Tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Lari Heinonen ja kanava tässä seuraat on mihin sitä säästää. Ja mä aion tässä nyt käydä läpi tosiaan, että miten aloitetaan sijoittaminen rahastoihin ja osakkeisiin. Mä tiedän, että siellä on monia, jotka tykkää myös sijoittaa virtuaalivaluuttoihin tai kiinnostaisi sijoittaa niihin. Mä oon tehnyt siitäkin oman videon, eli jos sä oot kiinnostunut virtuaalivaluutoista, niin käy kurkkaamassa toi video tosta. Mutta miten se sijoittaminen oikeasti aloitetaan? Ensimmäisenä sun täytyy saada joku pankki, mikä tarjoaa sulle sijoituspalveluja. Se sun sijoituspankki voi olla se pankki, missä sä oot jo asiakkaana. Eli esimerkiksi mun pääsääntöinen pankki on Nordea, ja Nordea tarjoaa kyllä kattavasti erilaisia sijoituspalveluja, mutta mä oon itse päätynyt kuitenkin käyttämään Nordnettiä. Tässä kohtaa siis ei ole oikeasti niin suurta väliä, kun on vasta aloittamassa sijoittamiseen, että mikä se pankki on. Tietenkin tässä on sellaisia asioita, mitä pitää sitten ruveta miettimään, että mihin sä haluat sijoittaa. Haluatko sijoittaa rahastoihin, osakkeisiin, millaisiin rahastoihin, millaisiin osakkeisiin, koska eri pankit tarjoaa erilaisia valikoimia. Esimerkiksi jollain pienimmillä pankeilla, niin kuin suomalaisilla pankeilla, niin voi olla tosi rajatut ne osakemäärät, mitä siellä myydään, millaisia osakkeita. Myydäänkö siellä suomalaisia osakkeita, mitä ulkomaisia osakkeita siellä myydään. Niin tässä tapauksessa mä oon itse mennyt Nordnettiin, se on mun mielestä hyvä, siellä on kattavasti kaikkea, ja osakkeen ostokulut on aika kalliita, mutta sitten taas rahastojen ostokuluja ei ole, ja rahastoissa kulut on muutenkin hyvän hintaisia. Eli jos kiinnostaa vaikka Nordnetin avata tili, niin mulla on linkki mun blogiin, missä mä keskustelen vähän lisää siitä Nordnetin tilin avaamisesta ja miten ylipäätään Nordnetista, minkä takia mä käytän sitä, niin käy kurkkaa sieltä, jos sä haluat avata tilin vaikka sinne. Nordnetissä sitten taas tässä kohtaa, kun sä avaat sen tilin, niin sulla tulee vaihtoehto, että sä avaat joko arvo-osuustilin tai osakesäästötilin. Ja mä oon tehnyt näiden eroista videon ja siitä, että kumpi kannattaa avata, niin linkkaan sen tohon. Eli jos sä et tiedä, mitä tämä arvo-osuustili ja osakesäästötili on, niin siellä mä käyn kattavasti läpi näiden eroja. Mutta lyhyesti arvo-osuustilille sä voit ostaa kaikkia sijoituskohteita ja osakesäästötilille pelkästään osakkeita. Eli jos sä oot sijoittamassa rahastoihin, mitä mä varsinkin aloittelijoille suosittelen indeksirahastoja, niin ne ostot tehdään arvo-osuustilin puolelle, eli silloin just toi arvo-osuustili on hyvä avata. Paitsi sitten taas jotkut pankit voi tarjota rahastojen ostoa ilman mitään arvo-osuustiliä. Ja siinä ei välttämättä tarvii avata sitä arvo-osuustiliä, mutta se on sitten täysin pankkikohtaista. Tää Nordnetissä sulla täytyy olla joko arvo-osuustili tai osakesäästötili, tai molemmat. Ja näiden avaaminen Nordnetissä esimerkiksi on ilmasta, mutta kaikissa pankeissa se ei tosiaan ole ilmasta se avaaminen. Nämä kulut on vähän semmonen, että näitä täytyy sitten tutkiskella, jos sä rupeat vertailemaan niitä eri pankkeja. Mä oon väitynyt siihen, että Nordnet on mulle hyvä. Varsinkin, koska mä en tosiaan joutunut maksaa tuosta tilin avaamisesta mitään, mikä on mun mielestä tosi hyvä etu siinä, että sä voit avata sen tilin ja tutkiskella sitten sen jälkeen vielä, että haluatko sä sijoittaa sitä kautta. Jos et halua, niin ei se maksa sulle mitään, että sulla on se tili siellä. Tässä kohtaa on hyvä huomata, että niitä osakesäästötilejä voi olla vain yksi per henkilö. Eli jos sä oot avannut osakesäästötilin johonkin pankkiin jo, niin sä et voi avata sitä enää toiseen pankkiin. Eli jos sä nyt meet Nordnettiin ja päätät avata sinne osakesäästötilin, niin sä et voi enää avata toista osakesäästötiliä mihinkään toiseen pankkiin, koska niitä voi olla vain yksi per henkilö. Siinä ilmeisesti voi tehdä siirron pankin välillä, mutta se on ilmeisesti aika kallista, jos sä haluat vaihtaa pankkia, mikä ylläpitää sitä sun osakesäästötiliä. Sitten kun se osakesäästötilin hommaaminen on ajankohtaista, niin kannattaa sitten tutkia tarkkaan, että mikä olisi sulle paras pankki, mihin avata se. Sitten kun se sijoitustili on avattu, niin toisena kohtana on tietenkin se, että mihin sitä sitten sijoittaisi. Ja tämä onkin aina se vaikein kohta, niin kuin mun kanavan nimestäkin, mihin sitä säästäisi näkee, niin se on ollut mullekin suurena ajatuksena se, että mihin mä oikein laitan sitä rahaa. Ensinnäkin minkä takia, mutta toisekseen, että mihin kohteisiin. Ja mä oon puhunut täällä paljon indeksirahastoista. Mä just tein uuden videon siitä, että minkä takia mä sijoitan indeksirahastoihin, minkä mä linkkaan tohon. Ja indeksirahastot on mun mielestä aloittelijoille erittäin hyviä sijoituskohteita. Ne tekee hajautuksen automaattisesti jonkun tietyn indeksin mukaan, niiden kulut on yleensä pieniä, ja sä voit sijoittaa niihin pienillä summilla kerrallaan. Eli tässä tullaan sitten siihen kolmanteen hommaan, mitä sun täytyy miettiä, että kuinka paljon sulla on varaa laittaa sijoituksiin. Ja mielellään se, että sä laitat sinne sijoituksiin kuukausittain rahaa, eli siis säännöllisesti. Koska kun sä laitat säännöllisesti, niin sä opit siihen, että no niin, nyt menee sijoituksiin rahaa. Niin rahastoihin sä pystyt aloittamaan Nordnetissä esimerkiksi. Mä käytän tässä esimerkkinä koko ajan Nordnetia, koska mä itse käytän heidän palvelujaan, mutta nämä menee suunnilleen samalla tavalla kaikkialla. Eli siis rahastoihin Nordnetissä voi sijoittaa
minimissään 15 eurolla, ja sitten taas maksimissaan sä voit laittaa niin ison summan kuin sä haluut. Ja tää on just se hyvä homma näissä, että sä pystyt itse päättämään, se voi helposti aloittaa pienellä summalla. Mä itse aloitin 20 euron summalla 2,5 vuotta sitten. Mä laitoin ekan sijoituksen Handelsbankenin USA-indeksiin Nordnetissä. Se oli 20 euroa. Ja nyt mun Nordnetin sijoitussalkku on pikkasen vajaa 8 000 euroa arvoinen. Ja tosiaan, jos tämä niinku sijoituskohteen etsintä on vielä hukassa, ja se on sellainen asia, mitä haluaisitte tutkia lisää, niin tosiaan uusimpana videona mä tein sen, että miksi mä itse sijoitan indeksirahastoihin, mutta mä oon myös tehnyt tämmöisen videon, missä mä käyn, että mihin aloittelijoiden kannattaa sijoittaa, eli mitä on semmoisia kohteita, mitä aloittelijoiden kannattaa tutkia. Sitten tosiaan semmoinen asia, mikä voi monille aloittelijoille olla tuossa sijoittamisen niinku siinä itse ostamisessa, eli siis se konkreettinen tilanne, kun sä ostat sitä sijoituskohdetta, niin esimerkiksi just, että jos on tuolla Nordnetissä tili, sun pitää miettiä sitä Nordnet-tiliä vaan uutena pankkitilinä. Eli kun sä siirrät sinne rahaa, esimerkiksi siellä on Nordnetissä on toi reaaliaikainen talletus, eli sä voit verkkopankin kautta maksaa sinne tilille, ja se menee automaattisesti niin kuin samalla sekunnilla sinne. Eri suomalaiset pankeista pystyy tekemään tuon reaaliaikatalletuksen. Sitten kun sä oot tehnyt sen talletuksen, niin sit siinä kohtaa sun täytyy vielä erikseen ostaa sitä sijoituskohdetta. Eli se, että sä siirrät sinne Nordnetin tilille rahaa, ei tarkoita, että sä olisit sijoittanut sen rahan, vaan siinä kohtaa sä oot vaan siirtänyt rahaa sun uudelle pankkitilille. Ja tässä etusivulla näkyy heti, että sinisellä teet talletus, ja sieltä kautta voi sitten pistää ton talletuksen menemään, valitsee pankin, ja sitten valitsee, että kumpaan salkkuun haluaa sitä ottaa, että mulla tosiaan on täällä arvo-osuustili ja osakesäästötili, niin sit vaan päättää, että mikä summa, ja sitten perusverkkopankkimaksun kautta hoitaa tämän asian eteenpäin, ja sitten se on heti siellä tilillä. Sitten jos kuvitellaan nyt se, että se meni sinne arvo-osuustilille, niin sitten kun menee tänne arvo-osuustilin paikkaan, ja täällä etusivulla lukee, että no ensinnäkin oma pääoma, mutta sitten sen vieressä lukee, että käytettävissä. Eli paljonko sulla on siellä rahaa, mikä ei ole kiinni sijoituksissa. Sitten kun sä oot laittanut sinne vaikka sen 20, niin sen tulee tähän näkyviin, tähän käytettävissä summan viereen. Sitten sun pitää mennä erikseen nyt etsimään sieltä joku sijoituskohde, mihin sä haluat sijoittaa. Esimerkiksi se indeksirahasto Suomi. Menet tähän sivulle ja sitten täällä lukee osta tai myy. Sitten kun painaa osta, niin sitten se kysyy, että sieltä arvo-osuustililtä sulla on siellä se 20, niin pistetäänkö se koko 20. Ja sitten vaan kirjoittaa sieltä 20 euroa ja osta. Ja tää on myös hyvä, tästä on muutama kommentti tullut, että siellä on ihmiset aloittanut sijoittamisen ja just tehnyt tänne, että on ostanut sitä sijoituskohdetta. Sitten kun menee takaisin sinne arvo-osuustilille, niin siellä lukee, että käytettävissä 0 euroa, mutta saldo on yhä 20 euroa. Niin näissä rahastoissa on tosiaan parin päivän aika, että ne näkyy siellä sun salkussa. Eli se ensin lähetetään nyt sinne rahastoyhtiölle se sun raha, ja sitten se rahastoyhtiö tekee sen toimeksiannon muutaman päivän sisällä, ja sitten muutaman päivän päästä se näkyy sun salkussa, että nyt siellä on markkinalla 20 euroa, ja silloin sinne sun salkkuun on tullut myös se tietty rahasto. Eli älkää huoliko, sit kun te olette ostanut sen, niin se ei näy heti siellä salkussa, koska tää ei ole pörssissä myytävä rahasto. Toisin kuin ETF, mistä mä oon myös tehnyt video, minkä mä linkkaan tohon, jos kiinnostaa tutustua siihen aiheeseen. Sitten mä voisin vähän vielä puhua noista kuluista. Eli siis mä tässä puhuin siitä, että toi Nordnetin indeksirahasto Suomi esimerkiksi on täysin kuluton, mikä on ihan järjetön, niin kuin, että miksi se on täysin kuluton, niin sehän on vaan sen takia täysin kuluton, koska se on niille sisäänostotuote, eli ne yrittää saada sillä asiakkaita omaan palveluunsa, ja sitten veloittaa muista osakkeenostoista ja rahastojen vuosittaisista palkkioista, niin niitä kuluja enemmän, mistä ne sitten saa sitä rahaa. Mutta näissä indeksirahastoissa tosiaan toi kulut on pienet, koska indeksirahastojen pyörittäminen sille firmalle on tosi halpaa. Niin siinä kohtaa, jos olet ostamassa myös indeksirahastoa, niin kato, että se vuosittainen hallinnointipalkkio on 0,5% välissä. Jos se on yli 0,5% vuodessa, niin silloin sun ei kannata mennä siihen, ellei se ole joku tosi niin kuin NS hyvin tuottava indeksirahasto. Eli jos se indeksi on joku muu kuin nämä ihan perusindeksit. Indeksirahastot yleensä on just tämmöisiä Ruotsi, Tanska, Suomi, USA. USAssa on useampia eri indeksejä, mutta ne niin kuin sijoittaa jonkun tietyn maan niihin suosituimpiin firmoihin. Et näissä indeksirahastoissa ne yleensä on tämmöisiä aika suht samoja ne sisällöt niissä. Niin sit siinä kohtaa just, että jos rupeaa menee siihen, että se lähentyy prosenttia se vuosittainen palkkio, niin sit täytyy oikeasti ruveta miettimään, että onko tämä jotenkin tosi paljon parempi
kun esimerkiksi Nordnetissä Tanskan indeksin kulu vuosittain on 0,2%. Niin jos on joku samantyyppinen muualla, mutta se maksaa enemmän, niin sitten vaan tutkimaan, että onko se oikeasti parempi. Sitten taas toisenlaisissa rahastoissa, mitkä ei ole indeksirahastoja, niin ne kulut voi olla aika paljon isompia. Ne voi olla jopa niin kuin 2% luokkaa vuosittain. Ja siinäkin täytyy sitten tutkia sitä, että mikä on sen rahaston tuotto-odotus. Eli millaista tuottoa se on aiemmin tuottanut, mikä olisi niin kuin semmoinen potentiaali, mihin se sijoittaa, onko se semmoinen ala, missä on paljon kasvuvaraa. Ja sitten sitä kautta miettii, että onko se 2% nyt sitten niinku liian iso kulu. Mutta indeksirahastossa ehdottomasti sen kulun pitää alkaa nollalla, muuten se on tosi liian kallis. Ja sitten samaan aikaan täytyy myös kurkata sitä, että onko niissä jotain merkintäpalkkiota, eli maksaksa siitä, kun sä ostat sitä rahastoa, esimerkiksi Nordnetissä ei ole mitään tällaista, maksaksa siitä, että sä myyt sitä rahastoa, maksaksa jotain muuta kulua siitä välistä, muuta kuin sen vuosittaisen hallinnointipalkkion, niin tässä on niinku paljon asioita, mitä täytyy miettiä, mutta yleensä ne kyllä ilmoittaa ne suhteellisen suoraan, että mikä on se kokonaispalkkio, niin siinä kohtaa vaan niin katsot vaan kokonaispalkkiota, että mikä se on, ja pohdit sit siitä, että onko se liian iso. Niin sitten samalla kun aloitat tämän sijoittamisen, niin jos sulle ei ole vielä mitään puskuria missään säästötilillä, niin kannattaa ehdottomasti kerryttää myös pieni puskuri, esimerkiksi niin kuin kuukauden sun palkkatulot, niin semmoinen puskuri sitä varten, että jos tulee joku isompi kulu, tulee joku lääkärikulu tai kodissa menee rikki joku kodinkone tai jotain muuta yllättäviä kuluja, niin silloin sä et joudu myymään niitä sun sijoituksia, vaan sä voit ottaa sen sieltä säästötililtä. Esimerkiksi mulla on Svea Economissa, ne ei vissiin tällä hetkellä enää avaa uusia tilejä, mutta Bank Norwegian on ainakin toinen tällainen, mikä tarjoaa 0,75% vuosittaista korkoa, ja sieltä saa otettua ilmatteeksi, siirrettyä ilmatteeksi niin monta kertaa kuin haluaa ees taas. Ja se on toki tosi huono korko niin kuin verrattuna näihin rahastoihin, mutta se on turvassa siellä, se ei mene miinukselle se raha. Eli just, että se on sitä varten vaan, että sulla on se hätävara, kun jos tulee sellainen tilanne, että sä tarvit nyt äkkiä jostain 500 euroa, kun meni joku homma rikki tai äkillinen kulu jostain, niin sä et joudu myymään sun sijoituksia, koska huonoimmassa tapauksessa ne sijoitukset voi siinä kohtaa olla miinuksella, ja sen takia sijoittaminen on pitkä prosessi. Eli lähde heti alusta alkaen siinä mielellä, että sä sijoitat vähintään 10, mutta mielellään 20-30 vuotta näihin sijoituksiin. Sellainen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Pistäkää kanava tilaukseen tuosta alta. Painakaa se tykkäysnappi pohjaan, niin pidetään YouTube-algoritmi tyytyväisenä. Ja me nähdään ensi videossa, tyypit.